Suomen talous sakkaa tällä hetkellä pahasti, niin kuin kaikki tietää. Kuluttajien ja yritysten luottamus on ennätysalhaalla. Suomi nousee, jos yritykset pärjää, ja yritykset tarvitsevat ennustettavuutta, vakautta ja pitää luottaa siihen, mitä päättäjät tekevät. Riihessä tuli erittäin kipeitä päätöksiä, mutta nyt on rientänyt jo ministerit Purra, Henriksson kiistämään, että näitä leikkauksia pitää perua. Tämähän tuo aika paljon epätietoisuutta, mutta samaan aikaan te teitte kuitenkin verotukseen liittyviä ratkaisuja, joista tänään on tullut verotuksen ALV-nostamiset tullut, mutta siellä on myös ALV-huojennuksen poistuminen, joka tulee vaikuttamaan kymmeniin tuhansiin pieniin yksinyrittäjiin ja pieniin yrittäjiin. Te pystyisitte kompensoimaan sitä ALV-rajan nostamisella. Sitä on esittänyt edustamamme puolue Keskusta, sitä on esittänyt Suomen Yrittäjät, sitä on kannattanut verottaja, mutta te ette lähde siihen. Mikä on syy, että te haluatte nostaa kymmenien tuhansien yksinyrittäjien, pienten yrittäjien verotusta? Hallitus tosiaan talous- ja finanssipolitiikassa joutuu tekemään hyvin hankalia päätöksiä. Kuten moneen kertaan olen todennut, esimerkiksi näiden varsin suurten veronkorotusten, joista tänään hallitus on antanut esityksensä arvonlisäverokannan korottamiseksi 1.9. alkaen, näiden tuominen ei ole lainkaan mieluista. Vastaavasti joudumme tekemään säästöpäätöksiä, joista monet ovat hyvin vaikeita. Me teemme niitä siksi, että me kykenisimme taittamaan meidän velkasuhteen kasvun. Meidän on välttämättä tehtävä se, ja toivottavasti seuraavalla hallituskaudella velka saadaan jo laskuun. Toisekseen me haluamme välttää liiallisen alijäämän menettelyn Euroopan komissiossa, ja olen ymmärtänyt, että tämäkin tavoite oppositiosta on saanut voimakasta kannatusta. Mitä tulee sitten tähän alv-huojennukseen ja alarajaan, kuten viime viikolla täällä pakettia esittelin, niin kuvasin, että osin se perustuu direktiiviin, jota meidän on edistettävä. Toisaalta tähän kompensaatioon me olemme päätyneet juuri tähän esitykseen, joka täällä nyt on käsittelyssä, mutta kuulemme mielellämme tietenkin esimerkiksi, mitä mieltä valiokunnassa ollaan. Tosiaan tänään hallitus on valtioneuvoston istunnossa päättänyt, että Suomesta tulee Pohjolan ALV-kuningatar. Suomi-neito purjehtii kärkeen yleisen arvonlisäveron valtavalla korotuksella, ja olette myös tällä vaalikaudella oman ohjelmanne mukaan korottamassa alennettuja ALV-kantoja muun muassa kulttuurin ja liikunnan ja lääkkeiden, monille sairaille ikäihmisille tärkeiden lääkkeiden näkökulmasta. Näyttää siltä, että olette valinneet kokoomusjohtoisessa hallituksessa tämän kulutusverojen himokorottamisen ja alvien himokorottamisen linjan kaikilta osin. Nyt tosiaan, kuten edustaja Lintilä hyvin kertoi, niin myöskin tämä pienyritysten alv-rajan helpotus on poistumassa. Todellinen uutinen kuitenkin kuultiin vaalikeskusteluissa, kun kokoomuksen kokenein meppi, teidän kärkiehdokkaanne Sirpa Pietikäinen, ilmoitti, että hän haluaisi arvonlisäveron EU:n perittäväksi, EU-laajuisen arvonlisäveron. Pietikäinen saattaa olla jopa tuleva komissaari kokeneena kokoomuksen Eurooppa-vaikuttajana. Kysyisinkin nyt pääministeriltä, ajatteko te EU:ssa Euroopan unionin laajuista alvia, ja mitä muita EU:n keräämiä veroja mahdollisesti ajatte EU-politiikassanne? Arvoisa herra puhemies, kuten kysyjä hyvin tietää, niin arvonlisäverotus kuuluu tänne kansalliseen toimivaltaan ja aiomme sen myös siellä pitää, kuten verotuksen noin muutenkin. Valitettavasti viime kaudella keskustan ollessa hallituksessa te hyväksyitte elpymispaketin ja tähän liittyviä eräänlaisia verotusoikeuksia myös Euroopan unionissa. Hallitus on nostamassa yleistä arvonlisäveroa 25,5%. Ajankohta sattuu 1. syyskuuta, joka on erittäin hankala suomalaisille yrityksille. Meillä on paljon yrityksiä, joiden arvonlisäveroilmoitusvelvollisuus on neljännesvuosittain, ja tämä desimaali 0,5 koetaan alalla erittäin vaikeana. Meidän tietojärjestelmät eivät kaikki ole tunnista sitä, kassajärjestelmät eivät tunnista sitä, ja nyt kesken vuoden lähdetään tekemään tämän tyyppisiä korotuksia. Haluaisin kysyä valtiovarainministeriltä, oletteko te tietoinen ja oletteko saaneet yrityskentästä niitä vakavia viestejä siitä,
että jos kerta arvonlisäveroa korotetaan, niin olisi viisaampaa tehdä se vuoden vaihteessa, eikä saattaa näitä yrityksiä paitsi sen korotuksen takia ahdinkoon, myös sen takia ahdinkoon, että heillä ei järjestelmät tunnista näitä, ja osa yrityksistä joutuvat tämän takia todellakin pulaan. Eikö meillä taloudessa mene riittävän huonosti, ettei tarvitse erikseen aiheuttaa yrityksille hankaluuksia lainsäädännöllä? Kyllä, jo kehysriihessä kävimme tätä keskustelua. Valitettavasti tilanne sille, että joudumme tämän arvonlisäverotuskorotuksenkin tuomaan kesken vuotta, liittyy siihen, että meidän on saatava tätä meidän alijäämää tältä vuodelta painettua rajan alle, jotta me kykenemme välttämään tämän alijäämämenettelyn. Me olemme jälleen vaikeassa tilanteessa, joko meidän olisi pitänyt tuoda tälle vuodelle uusia säästöjä, mikä olisi ollut varmasti vaikeaa myös eduskuntakäsittelyn kannalta. Kehysriihessä me päätimme uusista säästöistä, jotka käynnistyvät heti ensi vuoden alusta, ja niitäkin käsitellään budjettilakeina tässä talossa hyvin kiireellisesti. Arvonlisäveron korotuksesta saatava fiskaalinen tuotto tälle vuodelle tarvitaan juuri varmistamaan se, että meillä on tämä selkeä liikkumavara siihen, että me emme joudu tähän alijäämämenettelyyn. Ja mitä tulee sitten tähän desimaaliin, keskusta itsehän vaihtoehdossaan esitti tätä 1 prosenttiyksikön korotusta. Sen päälle hallitus valitettavasti joutui tämän 0,5 prosenttiyksikköä edelleen korottamaan. Olen ymmärtänyt, että joissakin vanhoissa järjestelmissä on vaikeuksia tämän desimaalin kanssa, mutta valitettavasti vaihtoehto tälle olisi ollut 2 prosenttiyksikön korotus. Luulisin, että tämä on se pienempi paha.